todistuksen sana. Mä ajattelin, että miksi todistetaan nyt tuolla oikeudessa, niin siellähän todistaja pyrkii kertomaan sen, mitä hän tietää olevan oikein. Ja siellä joutuu sen vielä vahvistamaankin. Kun Jeesus lähti maan päältä, niin hänhän oli ylösnousemuksen jälkeen 40 päivää, hän ilmestyi ihmisille. Siellä oli satoja, jopa 500 ihmistä, jotka näkivät Jeesuksen. Ja sitten hän antaa ennen lähtöään lupauksen seuraajilleen. Apostolien tekojen 1. luku ja jae 8. Apostolien teot 1. luku ja jae 8. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Elikkä te saatte voiman. Kun me tulemme uskoon, niin silloinhan Pyhä Henki tulee meihin asumaan, mutta sitten kun me tarvitsemme todistukseen voimaa, niin me ihmisenä olemme aika heikkoja, mutta hän haluaa vahvistaa Pyhän Hengen kautta meitä, että me voidaan olla Jeesuksen todistajia ja me voidaan todistaa monella tavalla. Tästä nyt on aikaa jo, kun minä olin työelämässä, nykyään olen jo eläkkeellä, niin olin tuolla Etelä-Suomessa semmoisen työryhmän kanssa, että meitä on siinä 3 kaveria ja me asuttiin aina hotellissa. Ja nämä 2 kaveria, niin ainahan lähtivät sitten illalla juhlimaan ja minä jäin sinne hotellille. Tämä mun työkaveri oli sanonut Marjatalle, että tuo Pena on aika tyhmä, semmoinen tylsä tyyppi, ei tyhmä, vaan tylsä tyyppi. Että kun se jää sinne hotellille ja se lukee Raamattua siellä. Niin mä teinkin. Mä rukoilin ja tutkin Raamattua, koska mä halusin oppia Jeesuksesta lisää. Ja heistä se oli vähän outoa, että mä en mennyt heidän mukanaan sinne kaikkiin rientoihin. Sitten mä eräänä päivänä Jumalalta kysyin, että Isä, minkä vuoksi mun pitää olla täällä monta vuotta, ja nämä kaverit on uskomattomia ja niin Pyhä Henki sanoi, että sä joudut elämälläsi todistamaan. Ja näin se on uskovina, että me joudumme elämällämme todistamaan. Se on yksi Kristuskirje. Sinä olet Kristuskirjeenä siellä, missä sinä elät ja olet. Mutta sitten tuli eräänä päivänä, nämä kaverit istuu minua vastapäätä siellä hotellissa. Ja mä ajattelin, että no, mikähän tentti tämä nyt on oikein. He olivat niin totisen näköisinä. Ja sitten he sanoivat, että kyllä se on pakko sanoa, että jos kaikilla olisi tuommoinen usko kuin tuolla Penalla, niin tämä maailma olisi paljon parempi. Muuta he eivät kommentoineet, vaan sitten he lähtivät. Mä sanon, että Jumalan kunniaksi. En se, että minä olisin jotakin ollut. Ei. En mä kokenut enkä tuntenut. Mä vaan olin heidän mukanaan, mutta he lukivat koko ajan sitä Kristuskirjettä, mikä meissä on, mikä juuri sinussa on. Niin ulkopuoliset lukevat
Ja se on se Kristuksen tuoksu, joka tulee meistä Pyhän Hengen kautta, kun olemme täyttyneet Pyhällä Hengellä. Niin sitä ei voi uskomatonkaan sivuuttaa. Ei voi sivuuttaa. Ja jos sinä et ole kokenut uudesti syntymistä, niin kuin Jeesus opetti Nikodemukselle, että ellei ihminen uudesti synny ylhäältä, niin hän ei ole näkevä taivasten valtakuntaa. No se oli Nikodemuksellekin aika outoa, että no mitenkäs tämä nyt oikein tapahtuu. Mennä äidin kohtuun takaisin. Mutta Jeesus sanoi, että sinä, joka opetat muita, niin et itse tätä tiedä. Omalla kohdalla mä sen koin siitä on jo 44 vuotta. Tuo Vuokko Mäkilä, joka on meidän rukousystävä, niin hän on varmaan puolta enemmän ollut uskossa vielä kuin minä, että hänellä vasta todistusta onkin, mutta silloin se muutos tapahtui. Vaimo oli tullut uskoon 2 päivää aikaisemmin ja sitten minä yritin vastustella sitä asiaa ja olin suorastaan vihainen, että kun hän tuli uskoon ja kun minä tiesin nämä asiat, koska meidän suvussa oli uskovia, kaikki serkut oli uskossa ja sedät ja tärit ja minun ukki ja mummo oli uskossa. Että kyllähän minä tiedän nuo asiat, mutta mitenkäs tuo Marjatta, kun se tuli ihan pystymettästä uskoa. Joo. Ja sanoin, että minä en ainakaan tuohon, kun mulla on niin monta rautaa tulessa, mä kyllä ehdin tuohon asiaan. Mutta seuraavana aamuna, kun mä herään, niin kaikki jäsenet on niin lyijyn raskaat, tuntui, että mä en pääse sängystä ylös. Oli niin raskas olo, käsittämätön raskas olo. Elikkä Pyhä Henki vaikutti sen, että se syntikuorma alkoikin painaa. Vaikka mä olin ajatellut, että no eihän mä oon aika siististi elänyt. Mutta kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, Raamattu ilmoittaa. Sen vuoksi jokaisen olisi tehtävä parannus ja tultava uskoon. Jeesukseen Kristukseen, koska hän on se tie Isän sydämelle. Ja niin sitten Marjatta ehdotti, kun ei tietysti oli 2 vuorokautta vanha vauva, niin ei osannut ohjata mua tietenkään mihinkään. Eikä ollut Raamattua koskaan edes avannutkaan. Ei tiennyt siitä sen enempää. Muuta kuin katsoi minua, että kauhea synnin hätähän tuolla on. Joo. Että jotakin pitäisi tehdä. Niin hän ehdotti, että mennään sinun sedän luokse Savonlinnaan. Tiesi, että he ovat uskovia. Ja sinne mentiin ja siellä oli valtava riemu niillä, kun Marjatta oli tullut uskoon. Ja mä ajattelin, että no mitä tuossa nyt on riemutsemista tuossa asiassa. Mutta sitten siellä yläkerrassa ollessa, niin he kysyvät, että rukoillaanko sinun puolesta? Mä sanoin, no kerkii sen myöhemminkin. Eihän silloin nyt mitään kiirettä. Menen joskus sitten kokoukseen. Näin sieluvihollinen haluaa siirtää sitä ratkaisua myöhemmäksi ja myöhemmäksi, koska hän haluaisi pitää meistä kiinni, koska me olemme siellä pimeydessä vielä siinä vaiheessa. Mutta sitten minun setä kysyi, että onko sulla pelastusvarmuus. Heti tiesin, että en varmasti ole taivaaseen menossa. Ei sinne päinkään, koska mä olin kuullut asioita. Mitenkä se Jumalan sanan mukaan on.
Ja sitten he rukoilivat minun puolesta. En kokenut siinä yhtään mitään. Mutta seuraavana aamuna kaikki ne painot ja ne kuormat oli pois. Valtavan kevyt olo. Aivan. Eli Jumalan Pyhän Hengen kautta uudesti synnyttää ihmisen, kun ihminen avaa sydämensä. Ja niin minäkin vaan sanoin, että no voihan sitä rukoilla. Annoin luvan. Jeesus tulee meidän sydämeen asumaan heti, kun me annamme luvan siihen. Ja silloin se muutos tapahtuu. Se muutos, josta Nikodemuskaan ei tiennyt mitään. Mutta Jeesus häntä opasti. Ja Raamattu sen opettaa. Ja Paavali kirjoittaa kolossalaisille ensimmäisessä luvussa. Paavalin kirja kolossalaisille ensimmäinen luku ja 12 ja 13. Kiitäen Isää, joka on tehnyt teidät soveliaaksi olemaan osalliset siitä perinnöstä, mikä pyhillä on valkeudessa. Häntä, joka on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Sellainen muutos siinä tapahtuu. Pimeydestä valkeuteen. Ja saatanan vallasta Jumalan rakkaan pojan valtakuntaan. Se on totaalinen muutos. Sen kyllä huomaa itse ja sen huomaa kaikki muutkin. Ja sitten tulee se halu todistaa. Niin kuin Jeesus sanoi, te tulette olemaan minun todistajianne. Ja Jumala nimenomaan Pyhän Hengen kautta antaa sen mahdollisuuden. Ja jos sinä, joka katsoo netin kautta tai täällä, jos sinä et ole vielä kokenut sitä, että sinut on siirretty pimeydestä valkeuteen, niin se voi tapahtua tänä päivänä, tässä kokouksessa. Kun sinä avaat sydämesi ja Jeesukselle ja voit vaikka pyytää, että me rukoilemme sinun puolesta, niin silloin se tapahtuu. Täydellinen muutos. Mä oon sen kokenut ja olen sen todistaja tänä päivänä. Ja puhun näin lyhyesti, että en vie Vuokolta sitä saarna-aikaa, koska hänellä on saarnavastuu tänään. Mutta näillä ajatuksilla haluan rohkaista sinua. Tule Jeesuksen luokse. Ja en päivääkään kadu. En. Se olisi voinut tapahtua aikaisemmin. Eka kerran Jumala kutsui 15-vuotiaana, mutta silloin se meni ohi. Ja sitten siitä menikin 15 vuotta. Olin 30, tulin uskoon. Mutta ei kaduta päivääkään. Tällaisilla ajatuksilla haluan rohkaita sinua. Jeesuksen nimessä. Aamen.